Morjesta! Tänään olisi luvassa pari vahvistimen säätö yleismittarilla. Tässä mulla on pari hyvin erityyppistä vahvistinta, minkä säädön mä haluan näyttää, koska näiden säätö on suhteellisen erilainen, varsinkin sen kainin tai levelin osalta. Elikkä täällä meillä on tuo särövalo, clip-light, se on tuo keskimmäinen. Mutta tässä meillä ei ole ollenkaan semmoista. Elikkä meidän pitää vähän keplotella, että saadaan tänne tuo kaini säädettyä kohilleen. Joo, eli tässä on siis tämä Sound Digitalin 2000.1D Evo 2. Ja tämä on Alpinen S-A32F. Elikkä tänään olisi tarkoitus säätää nämä molemmat supparille. Mä tästä säädän vaan varmaan 2 kanavaa, tai pitää nyt katsoa miten mä nyt teen, että varmaan 2 kanavaa, sitten mä siltaan täältä. Joo, mä täältä siltaan 2 kanavaa. Ja tämän mä kytken ihan normaalisti, tämä on 1 kanavainen. Ja tämä tosiaan on 4-kanavainen, tämä näin. Tosiaan me tähän tarvitaan yleismittari näiden suotojen säätö. Eli tässä on high pass filteri ja sitten low pass filteri. Eli niin kuin alipäästö ja ylipäästö. Jos me halutaan nämä säätää tarkasti, me tarvitaan siihen yleismittaria, koska niin kuin näette, tässä on tosi epämääräiset nämä asteikot. Näissä on hirveät hypyt näiden välillä. Tätä on ihan mahdoton saada säättyä tarkasti, ihan niin kuin silmämääräisesti. Jos me verrataan tähän vahvistimeen, tässä on huomattavasti järkevämmin merkattu nämä taajuudet sun muuta. Että tämän säätö silmämääräisesti on ihan älyttömästi helpompi kuin tämmöisen Sound Digitali. Mutta tämä on tämmönen, tai näissä brasilialaisissa päätteissä monesti on aika niinku huonot nämä suorot vielä. Varsinkin näissä vanhemmissa. Uudemmissa alkaa olla vähän paremmin näissä jo. Kun tämähän on Evo 2, niin nykyään onko se Evo 5 vai 6 vai mikä on se uusi jo, mä en edes tiedä. Mutta joo, lähdetään tämän säädöstä nyt liikkeelle. Eli ekana me säädetään tuo kaini tuosta. Kainin säätö on ihan erittäinkin yksinkertainen tämmöisessä särövalollisessa vahvistimessa. Eli me laitetaan täältä eka tämä meidän kaini minimiin. Noin. Sitten me mennään soittimelle ja valitaan sieltä sopiva volume, millä me halutaan soittaa. Ja laitetaan soimaan vaikka 50 Hz tai jotain semmoista. Mutta sitä ennen meidän kannattaa täältä ottaa suorot auki. Eli me halutaan laittaa low passi maksimille. Tuolta noin. Nyt on low pass maksimilla ja high passi minimille. Noin. Eli nyt meillä ei ole mikään täällä tavallaan vastustamassa sitä kainia. Elikkä ja tää passpuusi tosiaan nollille kannattaa pistää. Tuolla taajuudella ei ole mitään väliä. Ja tämä on täällä kanssa nollilla. Elikkä nyt meillä on täällä suorot auki ja kaini minimissä. Sitten mennään soittimelle. Me säätän tätä supparille, eli mä haluan nyt tätä soittimelta laittaa tän suodon niin, että tämä ei täällä vastusta yhtään. Eli täällä on nyt low pass filter on niinku läpi. Eli se on nyt pois päältä. Niin näin me saadaan varmasti säättyä tarkasti tuo vahvisti. Että ei ole tullut niinku tässä sitten mitään ongelmaa. Eli kannattaa tätä soittimeltakin pistää nuo, ainakin tässä säätövaiheessa nuo suorot niinku auki. Mutta joo, sitten meidän pitää valita täältä joku taajuus, mitä me halutaan soittaa. Mulla on täällä 50 Hz soimasta, tämä on ihan hyvä. Jotkut käyttää 40 Hz, mä oon itse tykännyt käyttää 50. Sitten valitaan täältä vaan hyvä volume.
Mulla on itellä kuunteluvolume yleensä 2.5, niin käytetään sitä nyt tässä. Sitten mennään vahvistimen kimppuun. Täällä tosiaan nyt suppari ei ole kytkettynä. Tuo ääni kuuluu etupäästä. Mutta joo, me lähdetään täältä vaan ruuvaa tätä kainia isommalle. Ja samalla kautaan tätä servovaloa tossa. Sitten kun se alkaa välkkymään, niin me ollaan aika lähellä. Lähdetään tästä ruuvaamaan. Ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin. Eikä nyt se on niinku... Noin. Nyt se on säädetty justiin siihen särön rajalle. Eikä nyt se särövalo ei vielä ihan pala. Eikä me saatiin laittua noin kovalle sitä kainia. Mulla on tuolla aika kovat nuo linjalähöt, niin, tai kova jännite siellä, niin sen takia tää kaini on niin pienellä. Mutta niin kuin näette, niin aika pienettä joutuu laittamaan. Niin kuin tällä soittimella. Tää on vaan niin kuin soittimesta kiinni tämä säätö. Mutta joo, nyt meillä on kaini säädettynä kohille. Yes. Nyt olisi tuo yleismittari kytkettyä tuonne vahvistimen kaiutinterminaaleihin. Ja siellä on tuo vaihtovirta VAC. Jännitettä mitataan ja tuo 200, mikä on tuo oikea asetus. Elikkä nyt me voidaan alkaa säätää näitä suotoja täältä. Elikkäs säätään ekana vaikka tää low passi tuosta. Elikkä mihinkä asti me halutaan toistaa. No, tai niinku miten ylös. No, täällä on niinku 80 on meillä tämä minimi. Mutta kokeillaan pistää 70. Täältä Suomea ja katsotaan mitä tapahtuu tälle jännitteelle sitten, kun me säädetään tuo minimi. Eli tää on taas käytössä tää Jukaraisen passolaskuri. Laitetaan tänne se 70 soimaan. No niin, nyt siellä on 70 soimassa. Tänne tulee nyt 54 volttia. Eli katsotaanpas, että me säätään tätä täältä nyt pienemmälle, niin lähteekö tuo tippumaan tuo luku tosta. Elikkä tää on nyt näin matala tämä jännite jo. Elikkä tässä on tää suoto nyt varmasti jo alle sen 70, tai niin mä ainakin vahvasti epäilen. Tai sitten tässä on vaan tosi loiva se suoto sitten, en tiedä. Onko tässä 6 desibeliä per oktaavi vai mikä tässä on, mutta säätään tää nyt isommalle täältä. Elikkä mä sanoisin, että tuo 80, se on oikeesti, voi olla vaikka 50 tai jotakin. Tai 60. Vai onkohan se 60 oikeestikin? Eikä se 80 näyttäisi ainakin tuossa olevan. Mutta joo, elikkä tännehän tuli se 52 volttia. Tuli sillä 50 Hz. Mä haluan säätää siihen samaan tämän näin, että mulla on tavallaan täys jännite mun soittokaistalle koko matkalle. Tai sitten sen voi ottaa pikkasen vielä sitä vaikka voltti pois. Eli mä voisin säätää vaikka 5,1 volttiin tai johonkin, tai vaikka 50kin. Riippuu vähän, että miten nyt haluaa, mutta mä säädän tämän itse nyt siihen 5,2 volttiin nyt suurin piirtein. Muistaakseni se oli lähemmäs 5,3 volttia. Sillä 50 Hz, niin mä säädän 5,2 volttiin tonni. Sitten meillä on tavallaan vähän niin kuin siellä suoto päällä jo. Eli säädään tämä tästä nyt isommalle siihen 5,2 vaikka. Noin. Eli nyt meidän tää suoto niinku täällä tää alipäästö rajoittaa jo noin 1 voltin verran.
tuolla 70 Hz. Se on ihan hyvä nyt. Mä annan tää olla näin. Sitä voisi laittaa vähän isommalle tai enemmän vielä rajoittamaan vaikka 50 volttia, mutta mä en anna olla näin. Tämä on ihan hyvä. Se on tarpeeksi lähellä niinku tämmönen niinku suoto. Tuo 70 Hz on semmonen, mitä mä itse on tykännyt käyttää niinku alipäästönä, mutta ei teidän ole pakko käyttää sitä. Monet äänenlaatumiehet käyttää vaikka 50 Hz ja semmoista. Mutta mä tykkään käyttää sitä 70, niin saatte itse päättää mihinkä te säätte tuon noin. Mutta tämän ylipäästön, eli tää on monesti subsonikki, tämän säätöön, niin tuo kannattaa laittaa 5-10 Hz sun kotelon viritystaajuuden alapuolelle. Elikkä mulla on tuolla aika korkeakin viri, mulla on joku 40, ylikin 40 Hz tuolla kotelolla viri. Mulla on se 6,5 tuuman passo tuolla noin. Tai ei nyt tälle vahvistimelle ole, mutta sovitaan, että se on niin mä säädän tää vaikka 30 Hz sitten. Eli mä otan täältä 30 Hz seuraavaksi soimaan. Noin, siellä on 30 Hz soimassa ja meillä on koko ajan tuo sama volume soittimelta. Siihen ei ole koskettu. Tän voisi tehdä pienemmälläkin volumella, eli niinku pienemmillä jännitteillä. Mutta mä tykkään säätää aika kovalla niinku. Et saa tarkemmin säättöä, kun on kova jännite täällä. Sitten lähdetään täältä ruuvaamaan. Eli meillä on tämä nyt ihan minimillä 5 Hz. Niin mä voisin saada tän 30. Mutta katsotaan, milloin tää lähtee melkein heti jo rajoittaa täältä näin. Näköjään. Kun näissä on niin epämääräiset suorot justiin näissä brasilialaisissa. Eli siellä on nyt 50 volttia, niin mä säädän tämän nyt johonkin 49 volttia. Sais kyllä laittaa vähän enemmänkin, mutta mä laitan sen 49 nyt sinne sitten. Noin, nyt siellä on suurin piirtein se 49. Eli mä ihan pikkasen sitä säädin, en kovin paljon. Eli se näyttää, että se olisi tuolla niinku alle 10 Hz, vaikka se oikeasti on paljon enemmän. Ja tuo low pass on tuolla niinku yli 200. Tai no moneskin sadassa jo, varmaan 400. Mutta joo, nyt tämä on niinku suurin piirtein säädetty. Nuo suorot näihin tähän vahvistimeen. Ja tosiaan nämä on tosi epämääräiset. Kannattaa käyttää mieluummin soittimelta. Laittaa täältä auki suorot ja käyttää soittimelta tai DSPltä tai mikä nyt onkaan. No joo, siinä on nuo suorot ja kaini. Tosiaan tästä passboostista vielä. Elikkä tuota ei tarvitse kuin oikeastaan 2 tapauksessa. Eli jos sulla ei jostain syystä riitä tämä kaini, niin sä voit lisätä sitä tuolla passboostilla. Se on tavallaan niin kuin lisäkaini tuo passboosti. Mutta se on vain jollekin tietylle taajuudelle, mitä se boostaa. Se on kyllä aika niin kuin loiva se käppyrä, mitä se boostaa. Eli tuokin voisi olla ihan hyvä vaikka jossain 40 tai 50 Hz tuolla. Et se toistaa niin kuin aika paljon sitä läheltäkin, kummiskin. Mutta se on tosiaan yksi syy. Tai sitten toinen, että jos on toistokaistassa joku monttu vaikka jostain syystä, niin tällaista saa korjattua sitten tuolla passboostilla. Mutta silloin tosiaan pitää kainia pistää pienemmällä, eli se on lähinnä niinku äänenlaatu mielessä sitten se säätö. Mutta joo, siirrytään tähän Alpinen vahvistimeen seuraavaksi. Tämä on huomattavasti kinkkisempi. Tämä kerron, tai se kainin säätö on kinkkisempi. Se on helpompi säätää nämä suorot täältä, koska ne ei ole lähellekään niin epämääräiset. Mutta kaini tosiaan, tässä ei ole sitä särövaloa, niin se on huomattavasti hankalampi säätää. Ja laitetaan täältä tämä suoto, mikä tässä näkyy, laitetaan se tosta offille nyt tuohon kainin säätöön. Tässä on nyt se ongelma, että me ei saada yhtä aikaa HPF ja LPF päälle, eli me voidaan käyttää pelkästään toista vaan. Eli
me ei saa sitten subsonicia käytännössä ollenkaan tänne näin, että me saan tällä pystytään pelkästään määrittää, mihinkä asti se toistaa, mutta ei mistä se lähtee. Tai sitten pelkästään, että mistä se lähtee toistamaan. Mutta se nyt ei ole nyt tämän videon aiheena se, vaan mä nyt näytän vaikka tuon, miten tähän säädetään tuo LPF, eli tuosta laitetaan tuohon tuo sitten ja taitaan se vaikka sinne 70 tästä ja katsotaan se vielä, mutta tässä on tärkeämpi on tämä kainin säätö. Eli että miten tämä kaini saadaan säädettyä. No, tässä ei särövalo ole tässä vahvistimessa ollenkaan. Mutta tähän on konstit olemassa. Eli mä itse käytän tämmöstä ihan perusdiskanttia vaan, mikä tässä on. Ja täällä on suotokonkka tämän boksin sisällä. Mä voin laittaa sen videon tästä näin, tähän näin sen kuvan näkyviin, niin jos haluatte mennä kattoo, mitä tää nyt sisältää. Mutta täällä on pelkästään se suotokonkka ton sisällä. No niin, säätää tää kaini nyt tästä. Eli mä kytkin nyt tän diskantin tänne niin kuin kuuluukin. Ykkös- ja kakkoskanava on sillattuna. En tiedä näittekö mitenkä hyvin, mutta se on nyt siellä niin. Ja sitten tuolla on tuo 50 Hz soimassa sillä samalla 25 volumella. Ja nyt me säädetään tästä vaan ja kuunnellaan tätä diskanttia, että mitä sitä kuuluu. Eli tää on tää nyt minimillä. Suoto on offilla. Tuolla ei ole mitään merkitystä. Eli täältä vaan lähdetään pyörittämään. Tää on ihan normihääriötä tää mitä nyt kuuluu, kun mä pyörien tätä näin. Noniin. Se on siinä, kuuletteko? Oho, laitoin vähän liian lujaa jo, niin. No tämä on se ääni, mitä me haetaan. Tämä näin. Nyt ollaan säröllä. Jos laittaa yhtään liikaa, niin boksuu noin jännästi. Ei ole muut vahvistimet noin boksuu, mutta tämä näköjään boksuu. No tämä on kumminkin se ääni, mitä me haetaan niinku. Tommonen pieni tommonen niinku viserys tavallaan. No joo, nyt olisi tämä säädettynä. Erittäinkin lähellä, vähän näköjään meni liikaa. Noin. Ja tommoseen asentoon jäi tuo kaini. Aika isolle meni. Joo, no katsotaan huvikseen, että millaiset jännitteet mä tuiteen nyt tänne kaiutin lähtöön. Eli mehän saadaan laskettua myös nämä, jos me tietää miten paljon vahvisti antaa tehoa, RMS-tehoa, niin me saadaan laskettua se niin tietynlaisella kaavalla, että minkälaisia kaiutinjännitteitä meidän pitäisi saada pihalle niin kuin puhtaana. Eli se on niin kuin neliöjuuren sisään laitetaan RMS-teho kertaa kytky. Eli meillä on nyt kytkyyn 4 ohmia. Täällä on RMS-teho 160 wattia. Eli 160 wattia kertaa 4 ohmia. Ja siitä neliöjuuri, se on noin 25 volttia. Noin 25 volttia. No ja katsotaan nyt, minkä verran me sitä saatiin sitten. Eli laitetaan tuo tohon ja heitään nämä.
Eli tämä nyt, no miten oikein tämän saisi säädettyä pelkästään tällä kaavalla, se riippuu aivan siitä, miten hyvin vahvisti on speksattu. No me saatiin noin 30 volttia. Elikkä jos me oltais säädetty sen meidän kaavan perusteella vaan, niin meiltä olisi jäänyt melkein 5 volttia saamatta kaiutinvoltteja, mikä on vielä puhasta tehoa. Et tosiaan kannattaa se ottaa huomioon, että tällä saa säädettyä tarkemmin kainin tällä diskanttisysteemillä. Saa vähän isommalle. No niin, ja nyt me voitais säätää näitä. Säätään vaikka tästä tuo LPF. Eli laitan tästä nyt tämä LPF päälle. Noin, se on päällä. Sitten laitetaan täältä tämä suoto kokonaan auki. Eli me otetaan LPF mahdollisimman isolle. Näin. Se toistaa niinku tuolta nyt kaikki alemmat taajuudet 400 alaspäin nyt. Eli meillä ei tää nyt rajoita näitä jännitteitä yhtään tuo. Laitetaan täältä soimaan. Aha. Tulee vähän jo. Mä otan tätä 70 Hz taas soimaan tuolta. Noin. Ja otan täältä säätää näitä jännitteitä sitten. Elikkä no me halutaan taas 30 volttia suurin piirtein tätä pihalle. Elikkä säätään siihen 30. Elikkä laitetaan täältä vaan laittaa kiinni päin tätä näin. Siihen sitten ollaan siinä noin 30. Saa näköjään aika paljon laittaa. Noin. Nyt me ollaan erittäin lähellä täällä 30. Se tuli tonne kohtaan nyt. Elikkä me laitettiin tuohon 70, haluttiin säätää, niin tuo nyt on tossa noin 100 Hz paikkeilla näköjään nyt tämä mittari. Ja tää voisi rajoittaa vähän enemmän vielä jos haluais, mutta mä oon ite tykännyt ottaa noin voltin pois, niin saa mahdollisimman laajan kaistan sitten. Joo, se olisi nyt säädetty sitten. Elikkä siis käytännössä, jos me vertaan näitä kahta vahvistinta, niin tässä on ihan älyttömästi tarkemmin niin kuin merkattu nämä kaikki taajuudet tähän näihin suotoihin. No on ihan tajuttomasti niin kuin tarkemmat. Vertaas näitä nytten, niin kun me katsotaan näitä näin. Niin tässä on ihan niinku tajuton tuo niinku tarkkuusero näiden kahden välillä. Että miten tarkasti nämä saa säädettyä. Eikä näin se on vaan näissä vanhemmissa vahvistimissa on paljon paremmat nämä suodot kerta kaikkiaan. Tässä on nyt vielä tämä diskanttiboksi sisältö. Eli ei mitään muuta kuin tuo suotokonkka. Tollanen noin. Ei mitään muuta. Et se on noin simppeli homma tämä. Joku jota kumminkin olisi kysynyt ja ei olisi jaksanut mennä katsoa sitä mun toista videota. No joo, siinä oli videota vahvistimen säädöstä yleismittarilla. Mitä jos haluatte nähdä seuraavaksi? Pistäkää vaikka kommenttia, niin mä voin tehdä tämmösiä opasvideoita. Tänään on tosiaan vähän tämmösiä niinku, miten mä ite näitä säädän. Näitä vois säätää eri laillakin ja sun muuta, mutta ne on niinku miten mä ite tykkään tehdä näitä hommia. Toivottavasti näistä on nyt hyötyä jollekin. Morjens!